Tuohan on siis englanniksi nappakettu. Naale. Neipa Fox. Neipa Fox, kyllä. On Neipa väli. Hän nousee pituudeltaan 65 senttiä, painoltaan 65 kiloa. Tänään palkittu Suomi Paikin kultainen tulevaisuus. Regina! No niin. Nyt täytyy sanoa teille kotisohville sinne täällä selostamopöydän luona myös suomalaisen naispainin pioneeri Kisu antaa hyväksyvän taputuksen Reginalle. Hieman jopa nousee seisomaan ja taputtamaan. Tätä me arvostamme, tämän me hyväksymme. Edellisen kerran viime vuoden lopulla, kun Aurora ja Regina kohtasivat, niin ehkä jopa pienoiseksi yllätykseksi Regina vei voiton. No vain, hän otti siinä muistaakseni ensimmäisen voittonsa, tärkeän voiton, jota nyt Aurora varmasti haluaa antaa hieman takaisin tästä. Tarpeettomat saadaanko tähän väliin kehästä? Saadaanko tähän väliin Kisun? Tervetuloa myös sinun. Sä olet painanut Auroraa vastaan. Mitäs se on sulla sanottu Auroran painanut asenteista ja sanoa, että persoonalle en ole voinut nyt mitään, mutta kyllähän niinku gameään on upannut, että niinku... No niin, kiitos. Otetaan hieman myöhemmin lisää, nyt tämän ottelu on alkanut. Siellä on jaettu jo lyöntejä, molemmat ovat saaneet, molemmat ovat antaneet ja nyt ollaan kulmassa. Aurora pitää hallintaa. Ai, sinne suoraan. Rintavärkkien yläosa. Kyllä, hienosti, kiitos. Rintavärkki, ai, siinä haettiin hienoa clotheslinea, mutta se pöytyy Aurora kyynättää. Tässä jälleen nyt Auroran kokemus. Vastaan Reginan nuoruuden into. Ai, siellä potkitaan naista. Reginallahan on siis kickboxin tausta. Ja se näkyy erittäin vahvasti hänen painissa. Kyllä. Ja Regina on niskan päällä. Nyt saa nähdä, pysyykö hän siellä. Ai, ei pysynyt. Aurora ottaa tilanteen jälleen hallintaan. Hän lähtee hakemaan selätystä hieman alkuvaiheessa ottelua, mutta ei sitä, sieltä joskus se selätys tulee sieltä. Oi! Aurora tiputtaa tiukan double handlet suoraan Reginan selkään. Yleisö näyttää siirtyvän Reginan kannustajaksi. Siellä lyödään naista. Vaikea nähdä täältä selostuskopista, mutta kyllä se on Auroran niskan päällä. Ai! Tutuille vanhoille tavoilleen ja Regina kaula edellä. Salpeen rajamailla. Kyllä vaan. Se on hieman kuin hämärän rajamailla, mutta ei se telkkarissa. Kaula edellä alaköyteen. Hakee selätystä. Välittömästi selätys suostaa aina nyt Regina jaksoa. Se on kyllä ihan oikein, koska selätykseen nämä ottelut yleensä päättyvät. Se kannattaa hakea. Saako niitä kaupasta niitä selätyksiä? Ehdottomasti. On sen sein vieressä. Hyvä. Siellä Regina väistää, hakee, ei välttämättä. Ei pidä. Yritti jälleen kerran Regina. Vähän varastaa tätä voittoa tästä. Sieltä hienosti väistää. Ja Spinebuster, kolmas erilainen tänään. Näyttää, että kaikki ovat käyneet Kuhon painikoulussa. Minähän nyt keksin tuon liikkeen ollessani suihkussa. Etkö sinä painanut karhun kanssa? Eteenpäin. No niin, se on Aurora, kun on jälleen niskan päällä. Näin ne tarinat muuttuu. Koska näissä tosiasioiden mennä hyvän tarinan siellä. Aurora puristaa Reginaa tiukan näköisesti suoraan päästä. Onko tuo edes sallittua? En muista. Olen niin vanha. Mutta nyt yleisö yhtenä rintamana siirtyy Reginan selän taakse. Ai! Aurora napauttaa forearmilla selkään. Kyllä. Kuristaminen, se on laitonta.
Aurora näyttää voimiaan. Ai! Ajaa pää edellä Aurora. Regina tuonne mattoon. 2 ja Sami Eriksson siellä. 3 tarvitsisi, gooli 2. Regina hieman näyttää turhautumisen merkkejä. Aurora näyttää. Regina on kanssa pitkä. Regina näyttää kivun merkkejä ja Aurora näyttää turhautumisen merkkejä. Minä sekoitan heidät, kun olen niin vanha. No niin. Ja nyt tapahtuu. Siinä. Oi, sinne mennään niskat edellä nurkkaan. Kulmaukseen. Nyt on kyllä niin kulmassa. Halo! DDT! Pää edellä kanveesiin. Siinä voi sanoa hyvää yötä ja kirveen vartta. Vai jaksaako Regina nousta ja käyttää hyväkseen tämän tilanteen? Yleisö kannustaa raivoisasti. Kokemuksen äänellä voi sanoa, että siinä kohti kun ihminen tiputetaan päällä mattoon, niin ei se nyt kivalta tunnu. Ja yleensä siinä saattaa mennä jonkunnäköiset synapsit hieman sekaisin. Tai ionit. Esimerkiksi Ioni on mennyt sekaisin, siitähän lapsena tiputettiin DDT:llä. Karina tietää kertoa, mutta molemmat naiset nousevat. Herra ja rouva Ioni. Eivät näytä minkäänlaisen väsymisen merkkejä. Siinä haetaan! Stanneri hakee Aurora. Siinä haetaan, nyt haetaan tuhon rattaita, ei ollut. Molemmat naiset yrittävät vahvasti. Mihin se päätyy? Aurora nostaa Reginan ylös. Ja saako? Ei saanut, Regina kääntää! Spider Pingli! 2 edelleen. 2. Aurora pääsi irti. Erittäin hyvä schoolboy-variaatiota. Mutta sen jälkeen Aurora ottaa ohjat käsiin. Ja suuntaudulta. Vanha kunnon potku naamaan. Se Siinä tuho. kohti kun ihmistä potkastaan naamaan, niin kyllähän se nyt tippuu. Kyllä. So when in doubt, kick the face. Kyllä. Vapaalla jalalla Aurora potkasi Reginaa suoraan leukaperiin. Ja Regina keräilee edelleenkin tuo Auroran täytyisi nyt ottaa niska päälle, mutta mihin hän lähtee? Yleisö vahvasti Reginan puolella, mutta Aurora poistuu kehän laidalle. aivan omia mielessään poistuu kehästä. Mitä täällä tapahtuu? Täällä selostamassa joudumme nousemaan seisomaan, että näemme kaiken. Mutta siellä Aurora kaivaa mäyrän lailla kehän alta jotain. Mitä se on, sitä emme vielä näe. Kenties kohta. Niin, Regina näyttää elon merkkejä. Atte tarkistaa Reginalta edelleen. Onkohan taistelukykyinen? Aurora löi Reginaa päähän! Terästuolilla! Hyvää yötä Regina! Ottelu oli sitä myöten Tämä oli selvä. tässä, kiitos! Hyvää yötä, käykää ostaa lapsille karkkia! Tämä ottelu päättyy hylkäykseen! Oi. Tämä oli Auroralta, tämä oli suoraa palautetta, tämä meni Ja ottelu voittaja diskauksella. bulkkiboksiin. Ei tämä Tässä ottelu... Aurora näytti. Häntä ei kiinnostanut voitto. Häntä kiinnosti Reginan nöyryyttäminen. Ja opetuksen antaminen. Ja siinä kohti kun terästuolilla pamauttaa toista päin näköä sen potkun jälkeen. Kyllä, siinä Reginalla vaiheessa on ei ole valot enää, pimeänä. ei ole kiinnostusta enää painimiseen. Se on rankasemista. Pystyykö Regina nousemaan omin neuvoin? Onko elonmerkkiä? Tarvitaanko sinne apuvoimia? Lähtää täältä nuoren miehen viereltäni auttamaan. En ole enää niin nuori. En. Niin, sitä ei